No varmaan kannattaa vähän miettiä, että mitä sieltä kysyy. Ja sitten, että minkälaisen kuvan haluaa itsestään antaa eteenpäin. Että varmaan kannattaa olla mahdollisimman aktiivinen ja just se pieni valmistelu siihen kysymyksiin niin auttaa siinä tosi paljon, että saat itsesi heille jollain tavalla mieleenpainuvaksi. Tai että ainakaan anna sitä huonoa kuvaa, että sehän on pahin, että yrityksen henkilö katsoo, että sinä et ainakaan ole meille sopiva henkilö. Kannattaa miettiä just ehkä omia niin kuin vahvuuksia varsinkin ja sitten, että millä tavalla saisi niin kuin kontaktia siihen työnantajaan ja ottaa totta kai niistä tulevista työnantajista ja heidän yrityksistä vähän selvää, että mitä kukin tekee, niin voi ottaa suoraan niin kuin täsmäkysymyksiä, että millä heti niin kuin työnantaja huomaa, että nyt on henkilö on niin kuin ottanut selvää, että mitä me tehdään, on kiinnostunut selkeästi. Niin heti niin muistaa varmasti paremmin, että tämä oli ihan kiinnostava yksilö. Voisi olla hyvä työntekijä tulevaisuudessa. Minusta ainakin tärkeintä, kun tulee selvyys siitä, että mitkä yritykset on paikalla, että tutustuu vähän ennakkoon, mitä nyt on netistä ja muualta mahdollista saada tietoa siitä työnantajasta. Ja tietysti ihan valmistautuu itse sillä, että on hyvällä asenteella, iloisella mielellä, positiivisella mielellä paikalla, ajoissa paikalla ja niin kun mukana niissä tapaamisissa sillä tavalla niin kun reippaasti. Kannattaa tutustua niihin yrittäjiin ja yrityksiin etukäteen tosi hyvin ja keksi sellaisia nimenomaan siihen yhteen yritykseen liittyviä kysymyksiä, että siis silleen, että se ei olisi jonkun verran perillä niistä yrityksistä, mitä siellä on, ja kannattaa tosissaan luoda sitä keskustelua niin hyvin kuin vaan pystyy. Se valmistelu on tosi isossa osassa noita treffejä ajatella, että kannattaa harjoitella sitä puhumista ja mitä sanot, mitä teet siellä, ja se tulee sitten luontavasti siinä. No, opettajat korosti sitä hyvää ensivaikutelmaa, että hymyilkää, olkaa reippaita ja puhukaa avoimesti. Meille kans just sitä, että ottakaa kaikki sitä tilaisuudesta irti, että se on semmoinen ainutlaatuinen kokemus ja luokaa sitä keskustelua. No, mahdollisimman luontava sitten kertoo oma CV, omat osaamiset, vahvuudet. Tietenkin pitää olla rehellinen, että ei niinku ala liikaa niin kuin hehkuttamaan jotain asiaa, mitä ei välttämättä osaakaan, että mahdollisimman luontevasti. No varmaan ihan nämä tämmöiset käytännön asiat, että olla ajoissa paikalla ja olla tavallaan valmiina siihen päivään. Että miettiä sitä, että mitä lähtee sinne tekemään ja minkälaisia asioita haluaa itsestään nostaa ja valmistautua siihen päivään. Ja olla sitten hyvinkin aktiivinen ja käyttää se yhden päivän aikani niin mahdollisimman hyvin. Olla just niin kuin tuo sitä tavallaan, nyt on se hetki, milloin se voit pönkittää ittees ja tuo ittees näkyville ja niin kuin saada itteensä niin kuin jäämään niin kuin työnantajien mieleen. Just nimenomaan niin kuin terottiin se rohkeutta ja nöyryyttä siinä. Että pitää olla nöyrä, mutta ei nöyristellä, oli niin kuin se päälause, mitä me tuossa niin kuin terotettiin heille päähän. No, perehtyy siihen työnantajaan hyvin ja sitten pistää se oman CV:n kuntoon ja on läsnä ja antaa selkeitä vastauksia, esittää hyviä kysymyksiä, on aktiivinen. Käyttäytymissäännöt, pukeutuu siististi ja tervehtii ja kättelee ja tämmöistä perushommaa. Valmistaudu kunnolla. Valmistaudu siihen, että olet valmis pitämään tämmöisen lyhyen hissipuheen omasta osaamisestasi ja omasta vahvuuksista. Ja mieti etukäteen ne, että mitkä on ne sun ammatilliset vahvuudet, eli missä sä oot hyvä, ja minkälainen sä oot tiimin jäsenenä, minkälainen työntekijä oisit. Näistä työnantajat on kiinnostuneita. Kannattaa ottaa ne treffit ihan tosissaan, valmistautua treffeille, niin kuin treffeille valmistaudut, ja tulee siististi pukeutuneena ajoissa, ja on sille oikeasti niin kuin keskittynyt siihen, mitä tekee, ja muistaa, että aina on niin kuin edustamassa itteensä, että pienet piirit ja aina se on semmoinen markkinointitilanne, kun sä oot jossain